nyt ollaan matkalla Maskan rotkovaellukselle. Kyllä. Ja just tuossa käytiin välinevarastolla. Missä me Sale olemme nyt? Nyt ollaan pysähdytty ruokataululle tänne teidän metsän siimekseen. Nautimme juuri tuossa matkaevästä. Emme niin sanotun kenttälounaan keskellä metsää. Okei, vihdoin viimein täällä Maskan laaksossa. Siellä vuohon vähän, minkä näköistä täällä on. Ja siinä on myös Sale. No terve, terve. Täällä ollaan kyllä. Vihdoinkin päästiin tänne Maskan kylän maastoon, minne oli alunperinkin tarkoitus tulla. Se kierrettiin ensin pari-neljä tuntia semmonen pieni alkuveryttely. Joo, mentiin ekaksi 1500 metriä ylös ja sitten tultiin. Suurin piirtein saman verran alas, mutta kahta kertaa pidempää reittiä. Mutta nyt ollaan täällä. Ja näkymäthän pitää ansaita. Niin, pitkä päivä takana ja nyt ollaan tässä veneretkellä. Ja mennäänkö katsomaan hiekkavalaa? Katsokaas tuonne. Eturivissä tässä periaatteessa.